Kaikkia löytyy, enempi kuin meillä. Koulu. Toi ihan mahtava näkö. Miksi sinä missasit sen? Niin, tänne kun muuta. Kun ihminen on pöli. Niin. Oisit nyt ostanut meille tommoseen tandemiin. Se oli komian näköinen. Bussi. Tämä, niin se on valtava. Kirjoituskoneita. Meilläkin niitä on aika monta, mutta ei näin monta. Vai mitä? Tuossakin on rillu. Joo. Rillu, rallu ja rallu. Mitä? Joo. Onko se tuttu sulle kans kortti? On, joo. No mistä se on tuttu? Hellulla. Eväät on kuskille matkassa.